Unescon maailmanperintölistalta löytyy lähes 1000 kohdetta. Suomessa niitä on kaikkiaan 7 ja Keski-Suomessa näistä sijaitsee 2. Toinen on Oravivuorella sijaitseva Puolakan mittauspiste, osa Struven kolmion mittausketjua. Toinen on Petäjäveden vanha kirkko, joka hyväksyttiin listalle vuonna 1994. Kirkko rakennettiin vuosina 1763-1765 suunnittelijanaan Jaakko Klemetin poika Leppänen. Kirkkoa käytetään edelleen kesäisin. Keski-Suomessa on myös esiintynyt yksi maailman suurimmista bändeistä, Metallica. Tämä tapahtui Saapasjalkarokissa vuonna 1986. Festarit järjestettiin kunnassa, joka on myös tunnettu mummostaan ja keihäskarnevaaleistaan, eli Pihtiputaalla. Se on väkilukuun suhteutettuna päävoittojen määrän suhteen Keski-Suomen onnekkain kunta. Päävoittoja on Keski-Suomen maakunnassa mennyt eniten Jyväskylään, kaikkiaan yli 50 kappaletta. Thank you.